Noniin. Moro. Moro. Väsymää. Kerralla tämmönen. Noniin. Kumpi pyy aika? Sä. Noniin. Mä seurasin. Mä voisin. Joo, mene! Aivan. Ei kuvasta kuvaajaa. Miten menee? Mites tää? Tää on vaniljaa, rinkeliä ja ajattuja. Meillä on kasvoksia. Pannipallo! Joo, hyvä. Mitä? Hei! Kuvaa sitä rinkeliä. Kuvaaja vaihtu. Tehdäänkö me vielä joskus se? Tässä on mennyt yli 2,5 minuuttia. Laita musiikkia. Tää loppuu. Ei tarvii. Minä pistän mitteitä. Ja. Aiko sä muokkaa sitä? Niin. No nyt toi kohta meni pieleen, kun sä sanoit, aiko sä muokkaat sitä. Miten niin? Kuka nyt sanoo videossa? Tai sä pistää saada palan pois. Mut ihan sama. Osaatko sä? Osaan. No niin, se video oli tässä. Me tehdään vielä joskus Brain Blaster. haaste. Joo, mä tuun mukaan. 10. Brain Burner. Niin. Mä tuun mukaan. 5. Brain Blaster ja 10 Brain Burner. Niin, jokaiselle 5 jotain. Ja mä oon joskus näissä kuvaaja, niin te ette näe mua näissä videoissa, mutta ehkä kuulette puheen. Niin. Se oli sitten. Moro!